Mä en halua tietää, Tuu tänne! Sä et tiedä mitä mulla on, sä et tiedä! Minkä tyyppinen kama sulla oikein sieltä löytyy? Mäkin vedän tästä tällaisen. Oikeesti, oho. Yksi tollanen, oho. Mitäkään se? Mahtaako tehdä vähän damagea toi? Et voi tietää mitä mulla on, Itse asiassa sä et tiedä mikä mulla on. Sä et oikeesti tiedä. Mitä vittu? Ai, niin, et säkään et tiiä, mulla on täällä kiva bovi tässä. Sattuks vähän? Tekiks vähän vahinkoa tää? Ei sattunut! Siis oikeesti, mä luulin, että mulla on iso chanssi, mut miksi sulla on tollanen juttu, mistä mä en kauheasti tykkää? No ei mitään hätää. Osuin. Hyvä. Mulla on tällainen hassu Strena-potia niin... Ota siitä niin! Osuuks se? Ei osunut, Ei toikaan ei osunut. Hienoa potioneja kyllä niinku kieltämättä, mutta koitan osua, mut kun ei osu! Ai ilmahyökkäyksiä. Ai mä osun. Mä heitin itteeni. Mä oikeesti heitin itteeni. Sun kirveessä on joku sharpist 2 miljoonaa, niin mä en halua kyllä sitä mieluiten. On tän sen voimakkain pelaaja. Älä nyt fantasioi kuitenkaan. Sä et oo tän servun voimakkain pelaaja! Okei, sä saat olla tän servun voimakkain pelaaja. Mikä power vittu? Sattuuks vähän? Kirpaseeko? No vähän silleen, oot ottaa kilpeä pois hetken. No mitä jos niinku ottaisit kilven pois? Sun pitää kuitenkin syödä joskus. No ei mun tarvii, mä rakennan tässä koko ajan, mä oon fulli jo nyt. Ai jaa, no mäkin syön tässä nopea ruokatauko. Ai. Ai tuossa tonssikin niissä. Joo, mulla on Taurus 3 tossa, että kannattaa ihmeessä tulla haastaa. Sä voisit koittaa tulla haastaa edes kerran. Oota nyt! Mikä? Mulla on slow falling. Mikä siellä? Minkä joit? Minkä joit? Jotkos treenaan? Oota 3, 2, 1, oota 3, 5, 4, 3, 2, 5, 2, 2, 2, 6, 2, 7, 3, 8. Mitä kaveri laskee? Ota siitä! Äijä, Sä vedit treenaan, kaveri one-shottas mut melkein. Siis legit mä ajattelin, että mulla on ylivoima, kun mulla on Sharpness 5 mun aksessa. Mä vedin Strena 2, kun mä olin siellä piilossa. Mä ajattelin, että tää on ets voittu, mut sit tuli vitsin povi. Tää oli hei tosi kiva dueli. Mitä jos koko Minecraft-maailma olisi tehty lakiblokeista? Tällä videossa me otetaan sitä selvää, nimittäin jokainen kuutio, mihin me kosketaan,